The Giftikissa oli oikeasti ihan superhauska järjestää. Ja jos sä haluat seuraamaan tällaisen mukaan, sinulla tarvii mitään muuta kuin tilata kanava, heittää like ja laittaa oma Epic-nimi kommentteihin. No niin, nyt pitäis päästä. Nyt pitäis pystyy Joona. Joo. Nyt pystyy Joona, nyt pystyy Joona. Päivä. Hyvää huomenta, hyvää huomenta. Okei, no se tuli aika nopsaa täyteen tohon. Mops. Eli siis tässä pavanaatte tonne ylös. Te glidette alas, alatte hakkaa itselleen raksaa. Ja teillä on muutama impulse invissä, jota te voitte sitten koittaa grieffaa pihuja. Sitten teillä on vähän hiili ja muuta vastaavaa. Ja sitten on tarkoitus vaan se, että kuka on vikahengissä, niin voittaa. Joo, mä tartan tosta gamein. Onnea kaikille. Onks tässä edes 16? Ehkä tässä on. Katsotaan niin. Okei, elikkä porukka lähtee hakkaan raksaa. Toi on hyvä. Toi on hyvä. Mä en oo tosiaan mukana, mä heitän nää mun tavarat jollekin, jos joku näin haluaa tästä näin. Lava lähtee nousemaan, nyt tulee pikku FPS-droppi. Vähäks aikaa. Lähtee hakkaa raksaa, aseke hakkaa, anonymous. Kaikki hakkaa raksaa, kuka ei koeta fightaa millään tasolla tässä alussa. Toi on hauska. Mennään tänne ylös kattoo tähän aluksi, mikä meisinkin. Otetaan taas pikku pausi tähän väliin. Mun tavoitteena on tänä vuonna hittaa 5000 tilaajaa YouTubeen, ja mä tarvitsin siihen jokaisen teidän apua. Jos sä vitsisit käyttää 2 sekuntia sun elämästä mun kanavan tilaamiseen, arvostaisin sitä todella paljon. Okei, täällä on vielä 14 tyyppiä hengissä. Mä en kyllä näe ku YKK, NE, VQC, 8, 9, 10. Kai täällä on jossain 14 tyyppiä. Toivotaan niin. Parsakaali jäi suoraan laavaan. Se yllätti innoittavasti. Se on lähdetty, kun se tulee tolleen nopeasti tästä maan läpi vaan. Jääkö kukaan laavaan? Okei, kukaan ei nyt säikähtänyt tuota laavaa sille, että se olisi jäänyt siihen. Paitsi Janina voi. Hän jäi laavaan. Voi pahos. Jääkö Nitrox jäi kans laavaan? Se heitettiin impulsella justiinsa. Voi pahos. Anonymous vaan chillaa tämän launchpadin luona. Siellä toinen Anonymous jäi, eikä hänet impulsattiin kans alas. Me rapataan nyt, me käydään kattoo vähän, mitä on meisinkin porukalla. Okei, 0,12 mannella on yli 500 raksaa, täällä on yllättävän hyvät tilanteet. Löytyy kans 20 shieldia, ja on vissiin löydetty sieniä tai jotain vastaavaa. Täältä löytyy Anonymous, raksaa löytyy yli 400, toi on hyvä. Sitten tää sai vissiin kans ne mun lootit, se chillailee aivan täysin. Laastarilla 70 raksaa vaan, tää on joutunut vähän vissiin juokse karkuun, kun tulee aika paljon stinkikalaa. Otetaan seuraava pelaaja. Asekella löytyy 120 raksaa. Vissiin mennyt vähän rakennettu tällaista beissitynkää. Unskilta löytyy ihan täydelliset lootit. Nyt oltiin pikkusen lähellä. Nyt uski vaan rauhassa, niin sulla on ilmainen voitto tästä kyseessä. Okei, just se hemuli on tajunnut käyttää noita lumipalloja avuksi. Sieltä tuores just tipahti kanssa. Enää 5 tyyppiä hengissä, mihin kaikki hävis? Okei, tää oli vähän nopeampi rundi, mitä mä ajattelin. Täällä on vielä Unski hengissä, Anonymous, Laastari, Kurkku ja Sampotsi. Mä sanoin, että melkein Kurkulla on paras tilanne tällä hetkellä. Siinä on sairasti raksaa. Impulse ei löydy, mutta sillä täällä haitis ihan täysin. 5 tyyppiä hengissä. Nyt oli aika hyvä impulse. Sinne jää Unski ja jääkö joku muu vielä. Laastari tappoi Unskin. Laastari lähti lentoon impulsella. Jääks Laastari? Okei, nyt oli... Ei, Laastari seiva sitten se. Okei, Kurkusen tapahtuu Sampotsin. Täällä on muutama tyyppi täällä alhaalla vielä. Anonymous jää. Okei, nyt me ollaan 1v1. Täällä on Laastari, jolla on 90 raksaa vastaan Kurkku, jolla on melkein 600 raksaa. Musta tuntuu, että Kurkku saattaa viedä tän, ellei Laastarilla ole jotain ässää hihassa. Sen pitäisi vetää nyt noin kaikki shieldit tossa vaan naamariin ja toivoa parasta ja pelätä pahinta. Okei, Kurkku heittää tänne portafortti, sillä on vielä toinen portafortti. Se on tosi paljon korkeammalla kuin Laastari. Laastari ehkä koittaa tiputtaa. Okei, sieltä lähti tiputukset tulille. Katsotaan mitä Unski... Kurkku tekee. Helvika Kurkku... Okei, nyt oli aika IQ Laastarilta, mutta ei ihan onnistunut. Tosi lähellä. Just tällaista pitää vetää. Kurkku on tosi hyvissä, niin tämän pitää vaan koittaa rottailla täältä näin. Asiallinen.
Okei, sitä kustoliivisen naamaa vai mikä toi onkaan. Sitten saa 15 shieldia. Anyways. Okei, tää kurkku vetää ihan varmaan päälle. Ei halua ottaa yhtään mitään konfliktia äijän kanssa. Mitä? Oi, kurkku tipahtaa! Ei, sai seivattu vielä itsensä. Toi oli lähellä. Toi oli ihan sairaan lähellä. Ja ei, laastari jäi laavaan. Ja kurkku ottaa voiton. Okei. Tää oli kyllä aika eeppinen taistelu, mutta tää oli ehkä vähän nopeampi, mitä mä ajattelin. Mä ajattelin, että niinku kyllä menis tonne melkein maksaitti asti, mutta aika hauska. Onnee kurkulle. Laitetaan kurkulle joka starter pack jakoon tai tota jotain. Jotain tohon item shopista, mitä itse haluaa. Hyvää huomenta. Huomenta. Mitkä on fiilikset? No, eka giftikilpailu on heti voittaa. Ehkä vähän jännittää. Nice. Huomas, näytti vähän paniikki vielä, että siellä loppuu. Mutta no, joo, vaan koko ajan estää sitä, että se ei tule ylöspäin. Mutta kerro ihmeessä kommenteissa, millaisia giftikisoja mun mielestä pitää lisää?